olla TI MSI Ventus 3X, eli polvella kyllä meillä on. Mihin mennään? Mitä meillä on vaihtoehtoja? Vaihti. Kontrollista joutuu, ne joutuu tulee ulos. Otetaan sinne vastaan. Täältä tulee kolme tyyppiä minimissään. Tuolla on yksi downis. Tuolla on yksi kaveri, oranssi. Aiposaa. Downis, tarppuoli. Samassa tasossa munkaan. Stand by for coordinates. Ne on varmaan tossa huoneessa. Kakkonen tilanne. Tässä! Hyppää alas selfaan. Hyppäs mun peräs kai. Yksi tää meni pituks. Elimination, elimination. Kolme tyyppiä vielä. Se on siinä. You can do it. Se on downis, se on downis. Tee killing movie. Mä tapas killing movie. Tiku tyrpä saa. Niin! Mä oon sun killing moon valmentaja. Ei vittu. Ai saatana, saatana. Toki top pitonenkaan tässä ei oo niin mitenkään. Mä en tiedä toisaalta onks tää seasonit taas mennyt, että tuleeks nyt helpompaa väkeä tästä. Ei mennä.